Moikka! Mun nimi on Janni Hussi. Tervetuloa mun ja Zero Pointin palautumiskouluun. Tällä kertaa meillä on aiheena palauttava treenaaminen. Käydään vähän läpi, minkälaisia palauttavia harjoitteita oikein voi tehdä salilla tai ihan vaikka siellä kotona. Palauttavia liikkeitä tehtäessä ei kannata käyttää kauhean isoja painoja. Ihan keppi tai todella pienet painot riittää siihen hommaan. Kun teet kyykkyä, niin katso, että sun polvet ja varpaat menee samaan suuntaan ja tee pieniä joustoja ala-asennossa. Älä vie liikettä ihan sinne loppuun maksimiasentoon asti, vaan tee kevyttä pumppaavaa liikettä. Maastaveto yhdistettynä vipunostoihin. Tee ensin suorin jaloin maastaveto ja jatka siitä suoraan vipunostoon sivuille, tuo siitä painot eteen ja nosta kädet suoriksi ylös. Palaa samaa reittiä takaisin. Tässä saat samalla hyvää liikkuvuutta sinne takareisille ja myöskin olkanivelille. Jätä taas sarja vajaaksi niin, että et vedä itseäsi ihan piippuun ja hapoille asti. Käsiyhdistelmä kahvakuulalla. Ota sarviote kahvakuulasta, tee hauiskääntö ja heti perään pystypunnerrus, josta teet ojentajadipin niskan takaa. Palaa samaa reittiä takaisin. Jätä tämäkin sarja vajaaksi ja huolehdi koko ajan, että keskivartalossa pysyy tuki ja selkä ei mene notkolle. Pysy myös mahdollisimman stabiilina, eli älä lähde heijaamaan liikkeen aikana. Askelkyykky yhdistettynä sivukierrolla. Ota pitkä askel eteen ja tämän jälkeen kurota saman puolen kätesi kohti kattoa. Katso, että katseesi seuraa kätesi suunnassa ja palaa samaa reittiä takaisin. Tee noin 10 toistoa per puoli. Staattista voimaa ja liikkuvuutta kehittävä harjoite. Asetu alaspäin katsovaan koiraan. Jatka sieltä lankun kautta punnerrukseen niin, että kyynärpäät kulkee mahdollisimman lähellä kylkiä. Ja jatka sieltä ylöspäin katsovaan koiraan. Palauta liike tästä alaspäin katsovaan koiraan. Pakarapotku ylös yhdistettynä kyyhkyseen. Ojenna jalka suoraan taakse pakaraa jännittämällä. Tuo jalka sen jälkeen eteen ja venytä sama pakara. Toista vuoropuolin noin 10 kertaa per jalka. Kevyt aerobinen harjoittelu. Valitse itsellesi mieluisa kardiolaite tai lähde vaikka ulos kävelylle. Pidä huoli, että sykealueesi pysyy noin 120–150 välillä.